Helsingissä 10. marraskuuta 1932. Hei kirjaston tytöt ja terveiset täältä syksyisestä Helsingistä. Vierailuni on sujunut oikein hyvin, mutta ettepä arvaa mitä eilen tapahtui. Kesken päiväkävely minä huomasin yhtäkkiä olevani Oulussa. Siinä kesti hetki tajuta, koska kaikki oli muuttunut niin kovasti. Ensijärkytyksestä toivuttuani huomasin suuren rakennuksen. Ja kuinka ollakaan sen seinässä luki kirjasto. Rohkaisin mieleni ja astuin sisään. Lehtisalin tiskin takana istui ystävällisen näköinen nainen. Tervehdin kohteliasta ja tiedustelin muina miehinä, mikä vuosi nyt mahtoi olla. 2012 nainen vastasi. Niinpä tietysti, juupa juu. Hän taisi pitää minua hieman höyrähtäneenä. Esittäydyin ja kysyin, että voisinko katsella hieman ympärilleni. Totta kai, Jaanaksi itsensä esitellyt nainen vastasi ja lähti opastamaan minua lainausosastoon. Lainausosastolla menin aivan pyörälle päästäni. Kirjoja oli valtavan paljon ja joka puolella näin eriskummallisia laitteita, joita asiakkaat käyttivät tottuneesti. Tietopalvelutiskillä päätin aivan leikilläni koetella henkilökunnan tietämystä ja esitin Jaanalle kysymyksen. Minä vuonna Oulun kaupunginkirjaston johtaja Samuli Pakkala jäi eläkkeelle. Neiti näpytteli hetken edessään olevaa laitetta ja vastasi 1958. En käsitä, miten neiti löysi vastauksen niin nopeasti. Hän taisi jotenkin huiputtaa minua. Kirjastossa on myös viihtyisä lastenosasto, jossa nuoret lukijat saavat vapaasti huvittaa ja sivistää itseään. Ja nuorille kirjoitetaan tulevaisuudessa niin jännittäviä tarinoita, että kirjaa avattua en olisi millään malttanut laskea sitä käsistäni. Ilahduin suuresti, kun Jaana kysyi, haluaisinko lainata kirjan ja öisi minulle hienon kirjastokortin. Kirjastosta voi lainata myös uutuuselokuvia DVD- ja Blu-ray-levyinä, mitä ne sitten lienevätkin. Kolmannessa kerroksessa sijaitsee kirjaston musiikkiosasto, jossa voi kuunnella ja lainata äänilevyjä sekä nuotteja ja musiikista kertovaa kirjallisuutta. Musiikkiosastolla asiakkaat voivat myös digitoida VHS-nauhoja. Mitä se sitten tarkoittaa? Sieltä löytyy myös pelistudio, joka on tarkoitettu videopelien pelaamiseen. Aluksi en aivan ymmärtänyt, että mistä siinä on kyse, mutta päästöni vauhtiin taisi innostua vähän liikaakin. Kirjastossa on viihtyisä kahvila, johon unohduin istumaan ja nauttimaan virvokkeita, kunnes tajusin, että olin viipynyt aikamatkallani jo pitkän tovin ja minun pitäisi yrittää päästä takaisin omaan aikaan. Vuonna 2012 kirjasto on hyvin erilainen kuin olisin koskaan osannut kuvitella.
Se seuraa aikaansa, mutta palvelee edelleen asiakkaitaan asiantuntevasti ja tasapuolisesti. Ei siis syytä huoleen. Kirjasto elää ja voi hyvin. Terveisin Samuli Pakkala, Oulun kaupunginkirjaston johtaja.